Tervetuloa Maripapin juhannuskalenteriin. Vietämme keskikesän juhlaa juhannusta ja silloin muistamme Johannes Kastajaa ja hänen elämäänsä. Hänhän oli mies, joka eli erämaassa, söi heinäsirkkoja ja käytti kamelinkarvavaatetta. Hän on myös ihminen, joka kastoi Jeesuksen. Juhannuksena käännämme jo katseemmekin jouluun. Jeesuksen elämää ja hänen sovitustyöhönsä meidän pelastajanaan. Näin kasteen kunniaksi ajattelin tänään demonstroida teille tuota Jeesuksen kastetta Jordan virrassa. Joona! Joona! Tukka vähän tänne! En tuu! En varmasti tuu! Tuu nyt, kun mä oon täällä jo valmiina. Tuu! Se on kylmää vettä ja mä tiedän nää sun kalenterit. En tule! En tuu enää ikinä. Ei oo kylmää, kun on kesäkuu jo. Tuu nyt! Ei. Juhannuskalenteri peruttu henkilöstöpulan vuoksi. Siunattua ja mukavaa juhannusta siitä huolimatta.